Avoimen datan ideana on nimenomaan se, että se poistaa esteitä. On ne sitten maantieteellisiä, tai taloudellisia, tai hallinnollisia, tai juridisia. Eli kaikille yrityksille ja kansalaisille annetaan yhtäläiset mahdollisuudet hyödyntää julkisia tietovarantoja. Ja nimenomaan maaseudun kannalta tässä on oleellista se, että usein maaseudulla toimivat yritykset on pieniä. Niin mitä näistä edelläkävijämaista on saatu kokemuksia, niin ne on nimenomaan pienet ja keskisuuret yritykset, joka kaikkein eniten hyötyy julkisten tietovarantojen avaamisesta. Suurilla yrityksillä on varaa palkata juristeja neuvottelemaan viranomaisten kanssa tietojen hyödyntämisestä. Niillä on varaa maksaa siitä, niillä on varaa näihin sopimusten pyörittelemiseen. Jollain pienelle yritykselle tämä on kynnyskysymys. Mutta tosiaan, kun nämä viranomaisten tiedot kuntien, valtionlaitosten ja niin edelleen on käytettävissä ilmaiseksi, helposti hyödynnettävän standardirajapinnan kautta standardin muodossa, niin kuka tahansa, jopa yksittäinen kansalainen, pystyy hyödyntämään niitä. Ja esimerkiksi mun lapsuuden kotikuntani Pyhtää. Tämmöisen palvelun kuin paikkatietoikkuna kautta näkee hyvin, myös muualta kuin Pyhtäältä, että mitä paikkatietoja maanmittauslaitoksella, valtiolla, kunnalla on tästä alueesta. Ja esimerkiksi mä löysin sieltä semmoisia asioita, mitä mä en ollut koskaan tajunnut, vaikka mä oon elänyt siellä melkein 20 vuotta. Ja mulle tuli mieleen, että esimerkiksi näistä muinaismuistoista ja luonnonsuojelualueista siellä, mä luulen, että moni pyhtääläinen olisi halukas tietämään, että mitä kaikkea muinaismuistoja sillä alueella on, mistä ei ole koskaan kuulleetkaan. Ja tämän ympärille voisi rakentaa opaspalveluita joko sitten kännykkään tai ihan sitten hyödyntämään jotain yksittäistä yrittäjää, jolloin paikalliset asukkaat ja mahdolliset turistit tietäisivät, millainen paikka tämä Pyhtää oikeasti on.